Eveli. Siinähän on marskin näköinen lehmä. Kekkonen, Kekkonen, Kekkonen. Mycket trevligt att träffa. Kerrohan, miten me tähän päädyimme? Valio piirsi meidät lehmiksi, koska haluavat juhlistaa meitä ja koko kansakuntaa. Det är ju fantastiskt. Kukkahan nykyään isänöi, ettei vaan olisi se nuori kloppi Koivisto. Tagonblatt. Mikä samppari te olette? Siis johtaja Uno Turhapuro. Suomalainen sielumaisema, itsetunto, epäonnistuminen ja uusi yritys. Kaikki tämä kulkaa samassa paketissa. Muistan Uunon 70-luvulta. Kansan suosikki ja kovan luokan bisnismies. Miten se on, gentlemanit? Jaetaanko naisen nyt vai vasta sisällä? Meitä miehiä! Meneeköhän tässä vielä kauan? Mulla olisi huomenna suomalaisen oopperan kantaesitys Milanossa. Sama täällä, pitäisi palata jenkkään ja ottaa Saku voittaa sen ensimmäinen Stanley Cup. Kato, kaveri ei jätetä. Hyvin käsin on tainnut majaada. Eiköhän mennä urkki juhlimaan, jos siellä olisi vaikka forsmakkia.